Moi! Mun nimeni on Jani Lehtinen ja haluaisin esitellä teille Milwaukeen uuden hydraulisen kaapelikenkäpuristimen. Koneen tyyppi on vanho CCT60, jossa on 60 kN voimalla toimiva giljotiinipuristus, 350 astetta kääntyvä pää, jolla päästään ahtaisiinkin paikkoihin, ja tietenkin LED-valaistus. Puristin kuuluu Milwaukeen M18 voltin sarjaan, joten kone on yhteensopiva myös vanhempien M18 akkujen kanssa. Puristimeen sopivat yleisimmät markkinoilla olevat U-leuat, joissa HEX-puristuksissa puristusväli on 10-300 neliöliittimille ja C-liitin puristuksissa 10-50 neliöliittimille. Konetta saa pelkkänä runkona, kantolaukun kanssa tai valmiina settinä, johon kuuluu kone, akut, laturi ja kantolaukku. Erityisominaisuutena olemme Oudevan kanssa yhteistyössä tehneet koneeseen puristuspakat, jotka täyttävät PK, PKK ja KRF-kaapelikenkästandardia. Jos kiinnostuit, ole yhteydessä lähimpään jälleenmyyjääsi.